tulee virtauksia alastulon rinteessä. Ne ovat tärkeitä, nimenomaan nuo aivan viimeiset metrit, että niihin saadaan sitä kantoa nostetta. Näin Tami Kiuru saa merkin ja hän lähtee matkaan. Kädet käyvät siinä Tamilla hyvänäköisessä asennossa. Tulee ja tulee pitkälle. Tulee ja ehtii metrejä ja 200 tullaan. Taistelu jatkuu, se on selvää. Tami Kiuru ei nyt aivan tyytyväinen ole hyppynsä, tuulettaa kuitenkin siihen malliin, että jälleen tultiin yli 200, 205 ja puoli.